ihan samanlaisia. Toinen ei ole nyt tässä. Koska mä oon mun mummun luona ja vaan tää toinen mukana näistä. Mulla ei oo täällä mitään kameran pidettä, et mun pitää... Tuossa on LPS-merkki. Mutta siis... Eli mulla on nyt 3 aika hyvää. Se joku lika. Ja varsinkin yksi niistä on Saan sen varmaan pois, jos sen saa, niin ei voi. Laitapetsiä. Ja toivon Meidän koira. Sitten on tämmönen kissa. Ja tän mä vaihdan. Mä en vaihda tätä, jos mä en saa tästä hyvää petsiä. tämmönen koira. Tässä on tästä oikeesti hyvä petsi. Mä vaihdan tän pois siksi, koska mulla on näitä 2. Tällaisia ihan samanlaisia. Joo. Siis täällä on reikä. Koodit tuolla tässä. Joo. Tuossa on LPS-merkki. Siellä on koodit tuolla tässä. Täällä ei ole LPS-merkkiä, koska tää on sen verran vanha. Mä oon saanut tän kirpparilta, niin tossa nenässä on kulma. Siitä on ollut siitä lähtien, kun mä jäin tänne. Sitten viimeisenä ja parhaimpana petsinä. Eli viimeisenä ja niin, parhaimpana petsinä on tämä seisova. Siis mä oon vähän muokkaillut tätä. Mutta mä haluan silti tästä ei tarvi olla mikään kauhean hyväkuntoinen petsi. Mutta mä toivon tästä Cocker Spanielia mielellään. Mieluiten tästä Cocker Spanieli tai sitten seisova kissa. Cocker Spanieli tai seisova kissa. Eli Cocker tai seisova kissa. Ja parhaimpana petsinä. Jep. Ja niin sen minkä tästä saa, niin ei tarvitse olla hyvä kuntoinen. Eli teette säännöt on sama kuin ennen. Eli jos joku kiinnostaisi sitten sinä tuolla videon kuvauksessa on vielä nämä ohjeet ja siellä on minun sähköpostiosoitteeni tai tämä YouTube-sähköposti, joka on taika.lps@gmail.com. Joten eli sieltä katsotte sen minun sähköpostini ja sinne sitten viestiä, jos joku nostettiin. Ja sitten voidaan sähköpostissa jutella, voidaan sähköpostissa lähettää kuvia petseistä, en tiedä. Ja sitten menee, pitää kysyä äidiltä, että voidaanko me vaikka WhatsApp-sähköpostissa jotain, mutta tai tämä YouTube-sähköposti. Mutta kuitenkin siis, jos kiinnostaa, niin laitetaan sitten sähköpostin viestiä. Paitsi että ensin sun täytyy laittaa kuitenkin tonne kommentteihin ja laittaa tonne kommentteihin, että joku kiinnostaa ja sit vasta laittaa viestiä sähköpostiin. Ja kuuntele, laittakaa muuten sellainen infojuttu, että kun mun videoilla ei ole kauheasti kommentteja, ja mä haluaisin niitä kommentteja, mä haluaisin, että te arvostelisitte mun videoita, että mä voin aina parantaa. Ja jos joku mun video olisi sinusta huono, niin laita sinne kommenttiin, että miksi se olisi sinusta huono. Tai jos olet vaikka koulukaveri, niin voit kertoa, laittaa, että miten voisin parantaa videoitani. Laittaa tuonne kommentteihin, että... Mut siis tällaista. Ja samat säännöt kuin ennenkin, ja ne säännöt lukee vielä tuolla alhaalla. Ja kuuntele, laittakaa muuten sellainen info. Niin, mutta moikka moi! Että